Matteuksen evankeliumi luvussa 18 ja 18 sanotaan erittäin mielenkiintoinen raamatu jae. Jeesus kirjoittaa tällä tavalla, totisesti minä sanon teille kaikki, minkä te sidotte maan päällä, on oleva sidottu taivaassa ja kaikki, minkä te päästätte maan päällä, on oleva päästetty taivaassa. En tiedä, koska, huomannut tai kuullut, kun joku ihminen vaikkapa rukoilee ja hän rukouksessa sitoo voimakkaasti vaikkapa vihollisen valtaa. Voidaan sitoa paikkakunnan demoneita tai jotain muuta demonista voimaa tai sieluvihollisen voimaa. Ja usein taustana on ajatus, että tämä raamatu jae tässä Matteuksen evankeliumissa, jonka Jeesus meille talletti tuohon tekstiin, niin kuvastaa tätä demonista sitomista. Mutta jos me ajatellaan raamattua, raamattuahan pitäisi lukea kokonaisuutena, huomioida aina kun puhutaan jostakin yhdestä raamatujakeesta, niin huomioida se asiayhteys, puhutaan tämmöisestä kontekstista. Eli huomioida, että mihin se yksi jae sijoittuu siinä niin lähe, läheisessä kontekstissa kuin sitten siinä, voi sanoa, suuremmassa kokonaisuudessa ja vielä kirjakohtaisessa kokonaisuudessa. Ja usein ongelma juuri liittyy siihen, että me otetaan mielellään tämmöinen yksi jai jostain ja me otetaan irti se sieltä kontekstista eli asiayhteydestä ja muodostetaan oma oppi tästä. Itse asiassa tämä oppi sieluvihollisen sitomisesta ja hänen demonien sitomisesta ehkä juontaa juurensa tuonne 70-80-luvulle, kun tämä oppi alkoi Suomessa voimakkaasti leviämään ja sitten se on pikkuhiljaa hiipunut, mutta edelleen näitä vaikutteita tässä asiassa näkyy. Mutta se, että mikä sitominen tässä nyt on kyseessä, niin mennään ihan siihen Matteuksen evankeliumin tekstiin ja katsotaan vähän sitä asiayhteyttä, että mitä Jeesus puhuu ja mitä hän haluaa tällä asialla myöskin meille terottaa. Otetaan ihan muutama jae siitä aikaisemmin esille. Lähdetään siitä Matteuksen evankeliumin luvusta 18 ja jakeesta 15 liikkeelle. Jeesus sanoo, mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Mutta jos hän ei sinua kuule, niin ota vielä yksi tai kaksi kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan sanalla. Mutta jos hän ei kuule heitä, niin ilmoita seurakunnalle. Mutta jos hän ei seurakuntaakaan kuule, niin olkoon hän sinulle niin kuin pakana tai publikaani. Eli siis Jeesus puhuu nyt hetkeä aikaisemmin näistä asioista. Eli nyt Jeesus haluaa jollakin tavalla tämän sitomisen ja päästämisen liittää yhteen tämmöisen seurakuntakurin kanssa. Eli Jeesus alkaa kuvastamaan nyt, että jos seurakunnan sisällä seurakuntalaisten jäsenten välissä tulee määrätylainen kitka, niin Jeesus antaa hyvin tämmöisiä käytännöllisiä neuvoja. Eli jos veljesi rikkoo sinua vastaan, voi olla ihan hyvin myöskin sisari, jos se rikkoo sinua vastaan. Niin Jeesuksen ohje on, että mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Eli tässä vaiheessa sitä asiaa ei vielä viedä tiedoksi vanhimmistolle. Siitä ei vielä kerrota vanhimmistovelille, että asia on nyt tällä tavalla, vaan jos joku rikkoo sinua ja minua vastaan, niin meidän pitää henkilökohtaisesti mennä keskustelemaan tämän asianomaisen kanssa. Ja Jeesus sanoo, jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Mutta sitten Jeesus sanoo, mutta jos hän ei sinua kuule, niin ota vielä yksi tai kaksi kanssasi, että jokainen asia vahvistettaisiin kahden tai kolmen todistajan sanalla. Mutta jos hän ei heitä kuule. Eli nyt oli tämä toinen tapa, eli jos se ihminen ei tee vielä parannusta siitä asiasta, kun hänen kanssa kahden kesken keskustellaan. Tälle henkilölle annetaan aikaa hänen puolesta rukoillaan. Mutta sitten jos ei mitään suunnanmuutosta tapahdu, niin Jeesus sanoi, että ota yksi tai kaksi todistajaa mukaan. Ja menkää nyt heidän kanssa keskustelemaan tästä rikkeestä ja siitä riitatilanteesta, mikä siellä taustalla vaikuttaa. Mutta jos sittenkään tämä henkilö ei vielä korjaa kurssia, ei tee parannusta, niin Jeesus sanoo, että ilmoita seurakunnalle. Ja nyt me tullaan sille ulottuvuudelle, että nyt asia menee vanhimmiston tietoon ja vanhimmisto alkaa puimaan tätä asiaa. Ja jos siitäkään huolimatta tämä henkilö ei ole valmis tekemään parannusta eikä korjaamaan kurssia, niin siihen yhteyteen Jeesus nyt sanoo tämän saman että totisesti minä sanon teille, kaikki minkä te sidotte maan päällä, on oleva sidottu taivaassa ja kaikki minkä te päästätte maan päällä, on oleva päästetty taivaassa. Eli Jeesus nyt puhuu tästä sitomisesta liittyen syntikysymykseen, jota harjoitetaan seurakunnan sisällä. Ja itse asiassa tässä toisessa raamatun käännöksessä sanotaan hyvin tässä selitysosiossa, Sitominen ja päästäminen viittaavat seurakunnan päätöksentekoon ristiriitatilanteissa. Seurakunnan yhteisen päätösten tulee perustautua Jumalan sanaan, armoon ja rakkauteen ja pyrkiä rakentamaan kaikkia osapuolia. Kristittyjen tulee esittää ongelmansa seurakunnalle, jonka vastuulla on etsiä ristiriita tilanteisiin Jumalan osoittama ratkaisu. Jumalan mielenmukaiset ratkaisut vaikuttavat sekä nykyhetkeen että ihan kaikki suuteen. Eli tässä yhteydessä Jeesus on säätänyt määrätynlaisen arvovallan seurakunnalle. Ja tämä arvovalta ei ole sen kaltaista arvovaltaa, että seurakunta voi alkaa sitomaan sielun voimia. Koska Raamattu kyllä sanoo, että eräänä päivänä Jumala tulee itse sitomaan sielun ja laittamaan hänet lukkojen taakse tuhanneksi vuodeksi. Mutta seurakunnalla ei ole mitään tämmöistä voisiko sanoa, arvovaltaa alkaa sitomaan sieluvihollisen voimaa, vaan tässä asiayhteydessä Jeesus haluaa peräänkuuluttaa seurakuntayhteyden merkitystä ja sitä delegoitua valtaa, mikä Jeesuksella oli ja minkä hän siirsi seurakunnalle, kun hän asteli taivasten valtakuntaa sitten ylösnousemuksensa jälkeen. Novumissa tässä asiassa sanotaan, että tässä sanotaan apostoleille sama asia, joka oli jo aiemmin lausuttu Pietarille 16. luvussa ja jakeessa 19. Jos seurakunnan jäsen vetoaa Jumalan armoon tekemättä parannusta ja tunnustamatta syntiään, hän on edelleenkin syntien sitoma. Tässä asiassa seurataan seurakunnan päätä, joka on Kristus taivaassa ja ruumista, joka on seurakunta. Mutta jos syntinen tunnustaa syntinsä, on seurakunta, kuten Jeesuskin, antava hänelle anteeksi. Silloin hänet on julistettu vapaaksi sekä maan päällä että taivaassa. Eli tämä sitominen ja päästäminen liittyy nyt tähän seurakuntakuriin, seurakunnan sisällä liittyviin ta tapauksiin. Ja itse asiassa sitten Jeesus vielä jatkaa tämän kaiken päätteeksi. Puhutaan tämmöisestä sopimuksesta jakeessa 19. Vielä minä sanon teille, jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaissa. Sillä missä kaksi tai kolme on kokoontunut minun nimeni, siinä minä olen heidän keskellänsä. Eli tähän liittyy nyt myöskin lupaus. Eli tämä sopiminen, ei liity nyt ensisijaisesti siihen, että sinä ja minä sovitaan, että rukoillaan Lehtomäen tepolle lentokonetta, vaan tämä tilanne liittyy nyt siihen, että siellä seurakunnan keskellä tämä riitatilanne, mikä aiheutti monella tavalla ongelmaa, nyt sovitaan. Tulee tämmöinen synfonyy siinä asiassa, eli se asia sovitaan, niin siihen Jeesus on säätänyt erityisen siunauksen ja läsnäolonsa. Sillä eikö ole totta, että vaikka tässä sanotaan, että siellä missä kaksi tai kolme on kokoontunut minun nimessä, niin siellä minä olen heidän keskellään. Se on ihan täysin totta, mutta ihan yhtä totta on se, että kun minä olen tuolla metässä kävelemässä ja siellä rukoilen Jeesusta, niin sielläkin Jeesus on minun kanssani. Mutta nyt tämmöinen oikein erityinen Jumalan siunauksellinen läsnäolo sisältyy siihen sopimiseen, kun se riita sovitaan siellä seurakunnan sisällä. Siinä rukoillaan ja pyydetään Jumalan apua, Jumalan ilmestymistä. Siihen Jumala on luvannut vastata.